Moi vaan ja tervetuloa katsoa uutta videoa. Tänään esitellään teltta, joka on suunniteltu käytettäväksi kaikkein hurjimmissa ja kurjimmissa olosuhteissa. Ja kyseessähän on, niin kuin videon otsikkokin kertoo, niin norjalaisen telttavalmistajan Nortentin Gamme 4, jota Suomessa myy mökkimies.com ja kenen kanssa tämä videokin on tehty kaupallisessa yhteistyössä. Ja telttahan on geodeettinen teltta, joka on itsestään seisovaa mallia, eli periaatteessa noita 26 kiilaa tuo teltan liepeissä ja myrskynaruissa niin ei välttämättä tarvitse laittaa kiinni ollenkaan. Teltta pysyy muodossaan ja pystyssä ilman niitäkin, mutta tietenkin kovalla kelillä nekin kannattaa iskeä tonttiin kiinni, niin teltta ei sitten lähde tosiaan lentelemään tonne puiden ylle ja näin poispäin, mutta kuitenkin. Kangas on 40 denierin silnailonia, ripstop silnailonia, joka tarkoittaa sitä, että se kangas on aika kevyttä kantaa, mutta kuitenkin tosi vahvaa. Silikoonipäälystys on molemmin puolin, eli se on erona aika moneen muuhun telttaan. Ja sitten tähän saa tukun lisätarvikkeita, eli tämähän on niinku kaminavalmius löytyy, eli tuossa on piipun läpivientiä näkyvissä tässä kuvassakin. Ja sitten on sisätelttaa ja maavaatetta, mutta pureudutaan näihin asioihin tuossa vähän myöhemmin. Ja teltan kestävyydestä sen verran, että valmistaja itse linkkaan tuohon videon, niin testasi sitä muun muassa sillä tavalla, että ne pystytti sen teltan 9 kuukaudeksi jonnekin Norjan tuntureille ja jätti sen sinne syksyllä ja haki pois keväällä. Ja tarkoitus oli selvittää sitten, että oliko siinä heikkoja kohtia ja tuotekehitysvaiheessa ja näin poispäin. Mutta teltta oli siellä, kesti koko talven ja täysin vahingoittumattomana. Se sitten sieltä poimittiin keväällä ja tälleen. Niin se ehkä kertoo vähän jo jotain siitä, että minkä verran tuo tuulta ja tuiskua tuo teltta kestää. Tämähän ei ole silleen varsinaisesti mikään niin gramman viilaajan teltta, eli tämä teltta kaikkinen niin keppeineen ja härpäkkeineen painaa 5,8 kiloa, sitten oli sisätelttaa 1,6 kiloa, mutta tämähän on kuitenkin useamman henkilön teltta, eli jos sitä taakkaa pystyy kaverin kanssa vähän jakamaan, niin silloinhan se ei välttämättä sitten ole 2 hengelläkään kuin normaalin teltan verran per ukko, eli sinänsä aika kevyt siihen nähden, mitä toi teltta tarjoaa. Mutta sitten taas toisaalta, jos olet niin kuin meikäläinen, eli jos kanootin kanssa tuolla lähdet liikenteeseen, niin sehän ei ole mikään ongelma se paino. Ja sitten toisaalta taas talvella, niin ahkiossahan voi vedellä kanssa perässä ihan heittämällä. Että se ei ole mikään ongelma siinä vaiheessa. Mähän olen aikaisemmin tehnyt tuosta saman valmistajan teltasta, Lavvo 6 kotateltasta videon, linkkaan sen tähän ylös. Ja siinä samalla videolla myös esittelen tarkemmin ton Nortentin Titani-kaminan, mikä näkyy tälläkin videolla, mutta kuitenkin jos haluat siihen kaminaan vielä tutustua, niin suosittelen katsomaan ton videon, mutta palataan pikkasen ajassa taaksepäin ja pistetään tää teltta pystyyn ja puhutaan vähän tarkemmin kaikista sen ominaisuuksista. Mullahan on nyt käytännössä vaan tämän esittelyn takiakin toi sisäteltta vielä tuossa omassa paketissaan, mutta sitten myöhemmin, jos sitä sisätelttaa aikoo käyttää niin kuin oletuksena, niin sen voi jättää tämän teltan ulkokankaan sisäpuolelle ja pakata se mahtuu tähän teltan varsinaiseen pakettiin. Tähän alkuun sanottava, että teltan pystyttäminen on huomattavasti helpompaa, miltä se niin kuin tavallaan näyttää, kun sä katot sitä valmista telttaa, missä menee niitä putkiin ristiin rastiin, mutta mä näytän sen homman tästä seuraavaksi. Kaaria on 5 kappaletta, niin kuin taisi tulla aikaisemminkin esille, ja sen lisäksi täällä on pari varakappaletta ja myöskin semmoinen liitosholkki, jos sattuu kaari katkeamaan, niin sen pystyy kenttäolosuhteessa aika helposti korjaamaan, mutta lähdetään liikkeelle. Kaaret on tällaisia, toimii normaaliin samalla tavalla kuin monien muidenkin telttojen kaaret, eli tässä ei ole sen kummempaa. Ja tässä on tosiaan, niin kuin sanoin, niin on varakappaleet ja sitten tämmöinen holkki, minkä voi sitten katkenneen kohdan kohdalle laittaa paikoilleen ja sitten siihen vaikka jesarilla teipata se kiinni. Seuraavaksi levitetään tämä telttakangas tähän maahan ja sitten voi jo tässä vaiheessa kiinnittää huomiota siihen, että mille puolelle tulee niin etuovi, koska se on kamiinan puoli, että haluuko sitten sinne suuntaan vähän parempaa maisemaa ja näin poispäin, mutta tämähän on itsestään seisova teltta, eli se kyllä pysyy pystyssä ilman kiiloja, ja tässä tapauksessa me laitetaankin se ilman kiiloja, kun ollaan kallion päällä, mutta että sitä pystyy kyllä liikuttelemaan senkin jälkeen, kun se on laitettu. Tosiaan aloitetaan mustista kaarista, jotka tulee sellaisia
aukkoihin ja sitten tämä ensimmäinen kaari tulee pisimpään tämmöiseen aukkoon täältä suunnasta. Sen tunnistaa tosiaan helposti siitä, että näitä tunneleita, mihin nämä mustat kepit työnnetään, on 3 kappaletta ja yksi niistä tunneleista on selkeästi pidempi kuin ne 2 muuta. Ja sitten työnnetään tämä ensimmäinen keppi tämän tunnelin läpi ja sen pitäisi liukua nätisti, eli vältetään tietenkin sitä, että se alkaa siellä kanittaa, koska se ei ole koskaan kauhean hyvä juttu. Ja sen jälkeen nämä päät työnnetään näihin omiin mustanvärisiin koloihinsa. Sen jälkeen kun se ensimmäinen kaari on paikoillaan tuolta toisesta päästä, niin sitten kiinnitetään myös vastakkainen samalla tavalla toiseen päähän. Ja tuon ensimmäisen kaaren jälkeen, jos sulla on mahdollista laittaa tämä teltta 2 kiilalla kiinni tähän alustaan oviaukkojen puolelta, niin se helpottaa tätä seuraavaa vaihetta huomattavasti. Eli käytännössä nyt laitetaan nämä 2 jäljelle jäävää mustaa kaarta noihin 2 jäljelle jääneeseen tunneliin. Ja ne tosiaan niin tunnistaa siitä, että ne on lyhyempiä kuin toi ensimmäinen. Eli siitä kaarenpää tunnelin sisälle ja tosiaan tää yläosa tästä, missä nämä kaaret risteen, niin nekin on vahvistettu kyllä dyneemalla, mutta kannattaa silti tämäkin vaihe sitten tehdä huolellisesti, että se ei vahingossakaan revi telttakangasta. Ja tätä ei tarvitse paikalleen laittaa, koska se seuraavan kaaren kiinnittäminen tonne on sitten helpompaa, jos ei ole joka asiaa vielä tässä vaiheessa pingotettu. Seuraavaksi meillä olisi nämä 2 punaista kaarta ja nämä tulee sillä tavalla niin eri lailla, että ne ei mene tommosiin tunneleihin, vaan nämä tulee ikään kuin noiden mustien kaarten päälle ja laitetaan ihan yksinkertaisesti tämä punainen kaari mustan päälle ja sitten vaan tällä lukitaan nämä molemmat toisiinsa kiinni. Tää on vähän ehkä kamerassa nyt huonosti näkyy, mutta kuitenkin se tulee tosta aika hyvin kiinni. Sitten sen jälkeen katsotaan, että se on suurin piirtein niin tasaisesti, eli että tulee tätä punainen telttakeppi molemmille puolille yhtä paljon suurin piirtein. Ja sitten tällä jännästi käännetään, tuossa olisi 1 punainen vastakappale lähempänäkin, mutta vedetään tämän telttakaaren yli vielä ja sitten etsitään täältä välistä punainen holkki ja työnnetään se punainen kaarenpää sinne kiinni. Noin. Sitten vastakkaiselle puolelle täysin vastaava juttu, eli vedetään taas tämän kaaren taakse ja kiinnitetään jälleen tämmöiseen punaiseen holkkiin. Nyt ollaan teltan takaovella ja täsmälleen sama proseduuri toistetaan tälläkin puolelle. Se oli siinä. Ja sitten lähdetään laittaa näitä klipsejä kiinni, eli käytännössä tätä teltakangasta kiinni näihin kaariin. Ja sitten myöskin nuo kaaret, mistä ne risteää toisensa nähden, niin laitetaan vielä velcro-nauhoilla kiinni. Nyt meillä on käytännössä teltta tässä pystyssä ja nyt tietenkin kannattaisi kovalla tuulella laittaa tämä kiinni myös kiiloilla tuohon tonttiin. Tässä on 16 kiilaa teltan ympärillä maakiiloja ja sen lisäksi 10 myrskynarua. Ja nämä myrskynarut kannattaa, näissä on tässä alussa tällainen kankainen nauha, niin se kannattaa kiepauttaa ton telttakepin ympäri ja sen jälkeen vetää toi naru tonne maahan kiinni. Tuuletusluukuista sen verran, että tässä on 6 kappaletta tuuletusluukkuja, 2 tässä etuoven molemmin puolin ja sitten 4 tuo
teltan päällä. Ja se tahtoo sanoa sitä, että kondenssivesi on aika vähissä sitten tässä teltassa. Tässä on sen verran kuitenkin tuuletusta. Ja sitten jos vielä on kamina käytössä, niin siitä kondenssivedestä pääsee kyllä aika hyvin eroon lopullisestikin. Mutta nämä on tällaiset avattavat räppänät. Eli käytännössä täällä on tämmöinen metalliripa, joka laitetaan velcro-tarraan kiinni ja toisella puolella samanlainen. Ja sitten täällä teltan päällä on vielä kahdella todella jämäkällä tällaisella rivalla, millä nämä laitetaan tänne kiinni, jolloin se lumikuormakaan ei muodostu ongelmaksi. Ja sitten nämä vie sen muotoiset, että sadevesi ja kaikki pääsee tästä tulemaan vapaasti niin, että ne ei mene tosiaan tuonne telttaan. Ja nämä on myöskin operoitavissa nämä luukut tuolta sisäkautta. Tuossa on vetoketjut ja näissä on sitten myöskin hyttysverkot, eli itikat ei pääse kesällä sisälle. Sitten mennään pikkuhiljaa tänne sisälle, tänne telttaan. Ja. Ovet löytyy sekä etu- että takapuolelta telttaa ja molemmat on varustettu hyttysverkolla. Laitan nämä tosiaan pois tieltä nämä ovet, niin nähdään vähän paremmin tänne sisäpuolelle. Eli näin. Eli käytännössä täällä on aika kivasti tilaa. Sanoisin ilman sitä sisäteltaa, niin voisi puhua niin 5 hengen teltasta kesäolosuhteissa. Eli aika mukavat oltavat täällä. Ja tosiaan kun täällä on 2 sisäänkäyntiä, niin voidaan vaikka toista puolta pitää sillä, että levitellään kamoja ja laitetaan kaminaa sun muuta ja sitten nukkumaan mennessä voidaan käyttää takaovea. Laitetaan tää maavaate nyt tähän maahan ihan kokeeksi ja mä näytän sen homman. Ja tässä on sellainen käyttöön helpottava juttu, että nämä ensinnäkin kiinnitetään tällaisilla lukoilla tonne teltan alareunaan ja liepeiden päällä oleviin vastakappaleisiin. Ja ensimmäinen ja viimeinen niistä on merkitty värikoodilla oranssilla ja se on helppo vaikka pimeässäkin tästä rykästä paikoilleen. Käytännössä mä sanoisin, että mikäli et siihen sisätelttaan päädy, niin suosittelen kuitenkin tämän maavaatteen hankkimista. On todella kätevä, menee pieneen tilaan. Ja tää on kuitenkin materiaalina sellaista, että se ei kuitenkaan kahise ja pidä sellaista elämää kuin joku kevyt peite ehkä ja näin poispäin. Ja on tosiaan, kun se on muotoon leikattu, niin kamina menee nätisti tuohon etupuolelle ja näin poispäin. Mutta ja kuten tuli aikaisemmin mainittua, niin tässä teltassa kankaissa, niin nämä kaikki kohdat, mitkä on kovemmalla rasetuksilla, eli mistä tulee nämä myrskynarut tänne kankaaseen kiinni, niin nämä on kaikki vahvistettu dyneemalla. Tuommoiset kohdat, mitkä saa eniten hittiä. Seuraavaksi meillä olisi tässä tämä sisäteltta, eli isketään se kiinni ja puhutaan lisää siitä. Niin tämä homma alkaa täsmälleen samalla tavalla kuin tuo maavaatteen kiinnittäminen. Eli ensin laitetaan ne klipsit kiinni täältä teltan alareunasta ja samalla tavalla värikoodaus toimii, eli ensimmäinen ja viimeinen on oranssin värisiä. Sitten sen jälkeen kun teltta on tuolta alhaalta laitettu kiinni, niin aletaan kiinnittää tätä tänne yläpuolelle, eli käytännössä täällä on tällaisia klipsejä ja katossa on vastakappaleita ja sit vaan niistä jokainen kiinni. Käytännössä tässä teltan sisätelta etupuolella on 2 erillistä oviaukkoa, jotka on molemmat suojattu hyttysverkolla. Ja tää on sitten vähän makuasia, että miten näitä pitelee tässä auki. Voi esimerkiksi tehdä niin, että avaa vaan toisen näistä ovista ja sitten sen saa tästä niinku rullattua pois tieltä. Tai sitten mä oon tykännyt tehdä sillä, että silloin kun tässä istutaan iltaa ja poltellaan kaminaa, niin mä rullaan nämä molemmat
etuovet tonne pois tieltä ja sitten on tavallaan avoin tonne taakse, ikään kuin sitä sisätelttaa ei niinku olisi tuossa ollenkaan. Eli sellainen yksityiskohta vielä tästä sisäteltasta, että täällä on katossa useampi tällainen vetoketju, jolla voi avata näitä kankaita. Ja nämä voi kaikki rullata pois tieltä. Osa tulee pois kulastakin, mutta ideana siis se, että tämän katon saa kokonaisuudessaan hyttysverkoksi, jolloin tämä teltta tuulettuu paremmin. Mutta sitten semmoisessa tilanteessa, että jos haluat lämpöä maksimaalisen määrän, eli käytännössä talvella, niin sitten nämä kannattaa tietenkin pitää kiinni, jolloin se ehkä hiukan lämmittää tätä telttaa. Mutta tämä on ihan makea idea. Ja nämä tosiaan, näitä ei tarvitse tällä jättää tähän roikkuun, vaan täällä on samalla tavalla. Eli käytännössä näin. Ja en ole ihan varma muistiko mainita tuossa aikaisemmin, mutta myös sisäteltta on tietenkin varusteltu hyttysverkolla olevalla takaovella. Eli tätä kautta voi kulkea tänne nukkumatilaa esimerkiksi tänne sisätelttaan, jos on vaikka sellainen idea, että haluaa tämän etuosan säilyttää varusteille ja kaminalle, niin täältä voi kömpiä sitten nukkumaan. Kaminan piipun läpivienti on normaalitilanteessa tällainen luonnollisesti täysin vedenpitävä ja huomaamaton. Mutta siinä vaiheessa, kun halutaan se kaminan piippu tähän laittaa, niin repästään kangas auki. Tää kestää muistaakseni 500 celsiusta lämpöä, joka on riittävästi tällä korkeudella, kun piippu on, niin se ei sen enempää tarvi lämmön kestoa. Ja katsotaan sitä kaminaa lyhyesti seuraavaksi. Tämä kaminahan on esitelty sillä mun Laivvo 6 videolla, eli mä nyt näytän tämän tässä pikaisesti, mutta jos haluat tutustua tähän kaminaan erityisesti, niin suosittelen katsoa sen videon. Mutta kyseessä on kevyt titaaninen kamina, ja jossa on 3 ikkuna-aukkoa, eli tää on siinä mielessä kiva, että tää vähän tuo valoa sinne pimeeseen telttaan ja luo ihan omanlaistaan tunnelmaa siellä. Ja se on aika simppeli laittaa käyttökuntoon, mutta tosiaan en nyt tällä videolla paneudu siihen kovin tarkkaan. Tästä piti sanoa, että jos tyrittän jossain vaiheessa tämän rullapiipun, tämähän tosiaan on ohutta titaania, niin näitä saa mökkimies.comista myös irrallisina. Eli mulla kävi kerran tämän kanssa vähän semmoinen pieni accidentti, mutta mä sain sen kuitenkin jotakuinkin korjattua, mutta tosiaan ihan tiedoksi vaan, että jos tarvit varaosa piippuun, niin niitäkin on saatavilla.
No niin, maistetaan pikku välipala. Mä luulen, että me jää hörppiä tätä mun teetä ja fiilistelemään tänne telttaan, mutta mä laitan tänne videon kuvauskenttään tuotetietoja tästä teltasta ja sisäteltasta ja kaikista näistä asioista, mitä tässä on tänään läpi käyty. Jos sua kiinnostaa, niin käypä ihmeessä katsoa sieltä. Ja jos sulla tulee mitä tahansa kysymyksiä liittyen tähän telttaan, niin jätä kommenttia. Mä vastaan parhaani mukaan ja jos tulee niin vaikea kysymys, että mä en osaa vastata, niin selvitän kyllä ihan mielelläni vastauksen sulle mieltä askarruttaviin kysymyksiin. Ja tosiaan mulla olisi tarkoitus nyt tänä talvena oikeasti ottaa se talviretkeily haltuun suksien ja ahkion kanssa. Mä oon niitä hommia jo vähän tässä suunnitellut ja tää teltta tulee niitä reissuja varten. Eli käytännössä sitten toivotaan ainakin lumista talvea niin kuin oli viime talvi ja tosiaan tulee ankaria olosuhteita. Todennäköisesti jos nyt meikäläisen hurjat suunnitelmat toteutuu, niin näette sitten tosiaan teltta ihan kunnon käytössäkin ja näin poispäin. Tämä oli tällainen niin pintaraapasu tästä niin teltasta ja sen ominaisuuksista, mutta kiitoksia sulle kun katsoit tämän videon ja me nähdään taas seuraavilla videoilla ja jätä ihmeessä kommenttiin ja pistähän kanava tilaukseen, jos et ole vielä laittanut ja näin poispäin. Kiitoksia vaan ja moikka! Hyvää syksyn jatkoa kaikille!